2026 Mikko Selenius. Joo. Sinne. 200 Eugenia. RIP-rahat nyt ei voi enää perua. Jes, eli nyt kun ollaan maksettu sen, niin mä sain sen kuitin tähän sähköpostiin ja sitten tähän piti laittaa niinku omat tiedot, yhteystiedot sun muut. Kilpailusarja on kehorakennus yleinen ja painoluokka on alle 70 kiloa. Ja sitten kontrolli ja enteri, niin sinne lähtee ja tuosta. Ei tapahtunut mitään. Ok, vanha kunnon hiiri toimii aina. Noin sinne meni. Nyt on pakko mennä kisaamaan. Jos sä paistat sun jauhelihaa tälleen klönttäin, niin saat amatööri. Tulee hyvä krasti. Ja kuka ei rakasta hyvää krastia. Kunhan se ei vaan pala. Paljon ainakaan. Sitten flipataan, katsotaan miltä se näyttää. Sitten vähän salsaa sinne. Saadaan nuo kaikki hyvät jamat otettua tuolta pannun pohjalta, niin maistuu hyvältä. Noin, sitten vähän tuolta takamausteille vähän spänkkiä ja sieltä tuli vähän klönttejä, ei se mitään, se on oikein hyvä. Ja sit koska hedelmiä ja kasviksiakin pitää syödä, niin laitetaan sinne 1 ananas. En jaksanut rupea tekemään vokkivihanneksia, koska fuck that shit, mulla ei ole aikaa. Ananakset sinne, noin täältä. Riisit, lusikka tietysti, lavuaarista. $80 grammaa suunnilleen riisiä, punnittu raakana tietenkin. 200 grammaa jauhelihaa, mikä oli 75% nautaa, 25%, toistepäin. 25% nautaa, 75% kanaa, niin tässä on suunnilleen joku 600 vähän yli kaloria. Tää ei ehkä näytä niin kovin herkulliselta, mutta kyllä Stö antaa sitä 3 Michelin tähtää. Joo, siinä on meidän pre-workout miili. Jos sä kritisoit mun spatulaa, niin sä et tiedä kokkauksesta mitään. Joo. Ehkä ihan vähän chiliä sinne. Noin. Ja sitten ehkä ihan vähän lisää suolaa. Noin. Ja sitten ehkä pippuria. Noin. Se on oikein hyvä. Sillä mennään. Seitsemänkymppisiä koitetaan päästä, katsotaan kuin rankkaa tulee, mutta tämänhetkinen paino tosiaan vaatteet muut päällä 80,9. Et varmaan sellainen 7 kiloa joutuu rasvaa vielä tiputtaa, 7-8 kiloa ja sitten vähän nesteitä pois ja muuta. Mut nyt tosiaan pre-workout miili ja sit salille, joten nähdään siellä, let's go boys.
Joo, eli nyt kun ollaan sinne kisoihin ilmoittauduttu ja kidutettu itseä sen verran, että pitää mennä sinne, niin mä ajattelin, että aloitetaan nyt jalkapäiviä. Ja mä tykkään aloittaa jalkapäivät aina leg extensioneilla, koska saa hyvän pumpin jalkoihin ja se on paras etureisiliike. Ja joo, ei siinä. Täällä on aika hiljasta onneksi tällä hetkellä. Täällä ei taida olla kuin 2 tyyppiä, niin meidän ei pitäisi häiritä ketään, koska se on... Mä en tykkää häiritä ihmisiä, ainakaan yleensä, paitsi emäntää. Se on aina hauskaa. Mut joo, ei mitään, mä hyppään tohon koneeseen kohta, niin katsotaan sit. Mä tein pari settiä lämpäreitä, tossa mä en lue niitä oikeastaan edes seteiksi, koska ne on vaan lämpäreitä, ei oo töitä, mä luen vaan työt. Eli mä teen tässä 3 töitä. Mä näytän teille yhden setin, koska sit sen jälkeen mä tarviin Roosaa jeesaamaan pakkotoistoa, niin sitten ei voi kuvaa. Mut mulla taisi olla 35 kiloa ja sit mä teen 45 kilolla ja nyt on 60 kiloa, eli se on eka setti töitä. Mä näytän teille vähän miten intensiivistä treeniä mä teen ja sit sen jälkeen kun mä oon tän yhden setin tehnyt, niin sit tosiaan Roosa jeesaa mulla. Se jeesaa mulla ensin 2 pakkotoistoa ja sit sen jälkeen 4 pakkotoistoa. Ja tosiaan sama intensiivisyys säilyy ja mä en tykkää ihan hirveästi tehdä jalkoja, koska mä oon leg day skipperi ja ylpeä siitä. Ja sit kun mä teen niitä, niin mä sit kidutan itteeni kunnolla, niin sit ne on ainakin viikon kipeät, niin ei oo niin paha mieli kuin ei tee jalkoja. Let's go! Strap in, boys. Jes, eli siinä oli 1 setti, sit seuraavat 2 on vielä tohon päällä 2 pakkotoistoa ja sit siihen viimeiseen settiin 4 pakkotoistoa. Eli mitä parempaa voisi mies tehdä jaloillaan kuin tuhota ne sapilla. No eli mä oon puhunut siitä kisoihin menosta joku 2-3 vuotta, jotain sellaista, niin nyt vihdoin tosiaan pääsee ihan hyvällä fiiliksellä. 12 viikkoa mulla on tosiaan aikaa vielä ja pitäisi se 7-8 kiloa tiputtaa. Mä en tiedä miten se onnistuu, mut eiköhän se jotenkin onnistu. Ja jos ei muuta, niin sitten ei syödä yhtään mitään. Ja kyllä mä uskon, että jos mä nyt vaan siihen painoon pääsen, niin mulla on ihan hyvä chanssi voittaa kyllä se, koska no en tiedä millaista tasoa siellä nyt on sitten, mutta yhden kerran mä oon niissä kisoissa käynyt ja kyllä mä oon sen verran dikkeäjä, että mä sanon kyllä, että mä olisin voittanut sen ihan helposti kyllä sen. Ja nyt on kyllä kasvanut aika hyvä muoto tollaan, mut joo, tosiaan näytän teille tossa lopussa, katsotaan. Jos mä löydän täältä jonkun hyvän paikan, missä vois ottaa pienen physique checkin, niin vois katsoa jotain mandatory poseja ja muuta. Mut joo, eli kyllä se tulee olemaan raskasta. Mä oon nyt ollut dietillä joku 6 viikkoa varmaan aika lailla. Ja sitten siinä on ollut diet breakkejä ehkä joku 1-2 jotain sellaista, mut niinku lähinnä vähän katsonut. Nyt vähän tiukempi, että joutuu kattoo kaloreja laskee, mut kyllä se nyt on mennyt aika hyvin. Mulla on itse asiassa cravingsit on jo hävinnyt aika hyvin, et ei tee mieli syödä kyllä yhtään mitään ylimääräistä. Tai jos on tehnyt mieli, niin sit kyllä ne on pystynyt myös niinku vastustaa. Joo, ja tosiaan sillä ihan hyvä fiilis, mut toisaalta mä en tiedä, viime yö mä otin varmaan stressiä, kun mä tiesin, että tänään mä
ilmoittaudun noihin kisoihin, niin mä näin viime yön unta, että kaikki meni ihan päin helvettiin, että mä olin siellä kisapaikalla. Sitten mä en päässyt alle sen 70 kilon, sit mua vitutti, kun mun piti kisata isompien sarjassa. Ja sitten mä en ollut maksanut ilmoittautumismaksua ja sit mulla oli joku 2 minuuttia aikaa maksaa se, että mä pääsen lavalle. Ja sitten sen jälkeen mun piti jonkun posetranksitkin lainata ja joo vittu ihme uni kyllä. Ja en mä ikinä sinne lavalle siinä tunnessakaan päässyt, mutta onneksi unet on vaan alintajuntaisia epävarmuuksia, niin eiköhän me sinne lavalle päästä. Kyllä on sen verran hyvä tuki tuossa ympärillä, että kyllä mut sinne lavalle sit potkitaan, jos ei muuta, niin joo. Ei se seuraava setti vaan. Mä tein tosiaan äsken sen yhden pakkotoistosetin. Roosa Jeesus muu pari toistoa siinä ja nyt lähtee toinen ja sit sen jälkeen menee tekemään vähän hack squattia. Saatiin tehtyä toi lämpäri hack squatti. Seuraava olisi sit taas töitä. Ja tässä on sama, no nyt mä tein vaan yhden lämpäreen. Mutta tässä on sama niinku 1 setti 1 ja 2 settiä pakkotoistoa. Ja sit sen jälkeen siirrytään tossa seuraavaan liikkeeseen. En tiedä, veto vähän pois. Kello on jotain 12 työllä kohta. Niin. Vähän on rikki. Mä olen just tuossa töissäkin iltavuorossa, mutta ei se mitään. Häviäjät ei voita. Ja joo, eli lähdetään vetää tästä. Mä näytän teille taas yhden setin ja sen jälkeen pakkotoistoinen, niin katsotaan mitä mä saan tällä. Ei mitään ideaa kyllä, mutta vedetään loppuun asti. Ja tosiaan mä tykkään mennä näissä ihan ass to grass ja hitaasti alas. Roosa voi kuvatella tosta sivulta sit jossain kohtaa. Varmaan kannattaa tolta puolelta kävellä. Niin. Ei edes paha. Tähän väliin vähän mun tämänhetkisestä dietistä, mikä on dieettiplääni. Mä oon koittanut sellaisen 2,000 kaloria syödä päivässä. Ja niistä on sellainen 200 grammaa proteiinia, koittaa saada sitten 30-40 grammaa rasvaa, riippuu vähän päivästä. Jaksaminen nyt tähän asti ollut ihan hyvä, niin ei oo tarvinnut rasvoja lisätä sen enempää. Se on aika vähän rasvainen dieetti, mut mä oon selvinnyt sillä ihan hyvin. Ja sit loput niistä kaloreista mä täytän hiilareilla ja sit mä käyn 5-6 kertaa, riippuu vähän mikä fiiliskään, 5-6 kertaa salilla. Kardio tulee töissä ja makuuhuoneessa. Ja sit kun tarvii tiputtaa lisää painoa, niin katsotaan jos tulee salille kävelemään. Joo. Mut joo. Sitten vähän mun ateriat. Mä syön 4 kertaa yleensä päivässä. Aamupala on noin 300 kaloria. Se on joko 400 grammaa rahkaa kautta vanukasta. Jos on makea, niin sit mä syön jotain vanukasta. Ja sit
rahkaa töissä yleensä aamuvuorossa, se on kaikkein helpoin. Ja sit jos mä oon iltavuorossa tai ihan vaan viikonloppu, niin sit mä syön 40 grammaa kaurahiutaleja ja 40 grammaa proteiinijauhoa, niin siitä tulee se saman verran. Sitten lounas on yleensä riisiä, pastaa, jotain sellaista, noin 300-400 kaloria edestä. Sitten kasviksia siihen päälle joku 200 grammaa. En aina syö kasviksia, mutta koitan syödä. Ja sit siihen joko possua tai kanaa, yleensä joku 200-300 grammaa, riippuu vähän. Mutta se on sellainen 600-700 kaloria. Sitten siinä on 1000 kaloria suurin piirtein. Sitten päivällinen on suunnilleen sama juttu. Mut välillä mä syön myös bataattia. Niin se on hyvä kans sellainen niin kuin salin jälkeen tai ennen salia. Bataatti on helvetin hyvä airfryerissa. 30-40 minuuttia siihen suolaa päälle ja bon appétit blöt. Sitten me ollaan nyt Roosan kanssa tehty iltapalaksi sellaista kanapizzaa, että mä teen sen pohjan niin kananjauhelihasta ja sitten me heitetään siihen perusjuusto, kastike, jalapeno, ananas ja sitten paprika ja sitten kalkkuna pepperoni ja sitten siitä tulee erittäin hyvää. Ja siinä on vaan joku 500-600 kaloria, niin se on tosi hyvä. Sillä mä nyt oon tähän asti selvinnyt. Katsotaan varmaan ihan ensimmäiseksi sitten rupeaa niistä hiilareista tiputtaa, jos on sellainen, että näyttää, että vaaka tai paino ei ala tippumaan. Mulla ei ole nyt ihan hirveästi tippunutkaan paino kyllä nyt, kun on ollut tossa dietillä. Kyllä rasvaa huomaa, että lähtee, mutta paino ei niinkään tipu. Mä en tiedä, mistä ne johtuu. Mut tosiaan sellainen, katsotaan, kyllä sitä pitäisi sinne 70 päästä. Yritys on ainakin kova. Äskeinen klippi meni roskiin, kun mä rupes haukottaa. Ja sit Roosa rupesi jotain repeilemään. Mut joo, elikkä seuraava liike. Sisäreidet ja aika moni gym bro niin skippaa yleensä sisäreidet, mutta on yksi tärkeimmistä liikkeistä, mitä sä voit jalkapäivänä tehdä, koska tää on se, mikä tuo niinku sen paksuuden sun jalkaa. Ja kyllähän me kaikki tiedetään se, että paksu jalka on parempi kuin ohut jalka. Ja eli seuraavaksi tehdään adductor machinea. Tunnetaan myös hyvällä nimellä Hyvät tytöt, koska sä suljet sun jalat. Joo, ei mitään. Lähdetään tekemään. Tässäkin hyvä venytys. Sitten saatiin tehtyä noin Hyvät tytöt. Mä tein nyt vaan 3 settiä. Ja tosiaan tää oli vähän lyhyempi jalkatreeninpäivä. Yleensä mä tekisin vielä tuohon päälle takareisiä tai jotain. Ai niin, perhana, pohkeet unohtuu. Saik, kuka ei tee pohkeita. Niitä ei arvostella. Fuck pohkeat, ne ei kasva muutenkaan, ei kannata yrittää. Sitten katsotaan vähän, miltä näyttää tällä hetkellä. Otetaan, mä ajattelin, että jotkut, kaikki ei ehkä tiedä, mutta mä näytän teille perus
kehonrakennusposet. Eli niinku periaatteessa anatomiikka vievi on niinku edestä, sit kummaltakin sivulta ja takaa, mut mä en jaksa nyt pyöriä tässä, mutta edestä, niin se on vaan näin. Jännitetään vatsa, levitetään selkä. Sitten mennään itse poseihin. Elikkä ensimmäinen on tuplahaukkarit edestä. Sitten leveä selkä edestä. Sitten rinta sivulta. Ojentaja sivulta. Sitten takaposeihin. Sellainen. Sitten varmaan katsotaan, jaksaako ensi viikolla kuvata jotain muuta. Mutta tosiaan, kyllä tässä on vielä tehtävää kyllä, mutta ei ihan hirveästi. Näkyy jo aika hyvin. Rupeaa näyttää siltä, että käy salilla. Jes, ei siinä mitään. Katsotaan, ehkä ilmestyy ensi viikolla video. Ehkä tääkään ilmestyy, jos mä en jaksa editoida. Mut toivotaan parasta. Pelätään pahinta. Tervetuloa Turkuun. Peace out.